Erinomaista keskiviikkoiltaa ja tervetuloa tänne Jyväskylään, jossa käynnistyy huomenna MM-sarjan 8. osakilpailu Suomen MM-ralli. Jyväskylässä ajetaan 61. kerran, tosin tänä vuonna ralli uudistuu, kun perjantai ajetaan kokonaisuudessaan Päijät- ja Kanta-Hämeessä ja ennen kaikkea Lahden seudulla. Ralli päättyy lauantaina tänne Jyväskylään. Suomen MM-rallin voittoa puolustaa viime vuonna täällä juhlinut Jari-Matti Latvala, joka on monien papereissa suurin voittaja suosikki myös tänä vuonna. Jari-Matti Latvala on meillä lähetyksessä mukana ihan tovin kuluttua. MTV3 on vahvasti mukana tietysti tässä ralliviikon vaihteessa. Suoria lähetyksiä nähdään niin MTV3:lla, MTV3 Maxilla kuin myös katsomossakin. Ja suoria erikoiskoen lähetyksiä, niitäkin on kaikkiaan luvassa 9 kappaletta. Asiantuntijatiimiimme kuuluvat viikonlopun lähetyksissä muun muassa 6 kertaa Jyväskylässä voittoa juhlinnut Markku Alén sekä maailmanmestari Juha Kankkunen, joten kannattaa ehdottomasti pysyä mukana. Nyt perehdytään tarkemmin muutoksiin, joita tämä Suomen MM-ralli on tälle vuodelle kokenut. Suuri muutos on perjantain lenkki Lahteen ja lähimmät erikoiskokeet ovat nyt enää tunnin päässä pääkaupunkiseudulta. No, odotukset on tietysti kovat. Kyllähän sieltä lähdetään hakemaan kasvua yleisömääriin, yritysasiakasmääriin ja samalla tietysti hyödynnetään näitä muutoksia, mitkä FIAn säännöissä on tullut, että pystytään vähän irtaantumaan tämän yhden huoltoparkin siteistä ja käydään hakemassa uusia erikoiskokeita, uusia maisemia ja vähän uutta asiakaspohjaa tuonne yleisöpuolelle. No eihän sillä periaatteessa mitään väliä on, että ihan hyvä, että mennään välillä sinne etelämpään, että kuskit näkee vähän uutta ja sitten se voi houkutella lisää katsojia Lahden seudulta ja pääkaupunkiseudulta, niin siellä voi olla paljonkin yleisöä, että siinä mielessä niin varmaan ihan hyvä veto. Toivotaan, että kaikki sujuu kuitenkin vielä hyvin, että järjestelyt toimii ja liikenne kaikki toimii moitteetta, että porukka ei ole niin paljon, mutta meillähän se on hauskaa, että uusia pätkiä, niin se on aina mukavaa. Suomalaiskuljettajat ovat perinteisesti hallinneet Keski-Suomen sorateitä. Viimeisin ulkomaalainen voittaja täällä on ranskalainen Sébastien Loeb, joka juhli täällä 3 vuotta sitten. Myös hänen tallikaverinsa Sébastien Ogier on noussut potentiaaliseksi voittajaehdokkaaksi, joten Citroenilla ollaankin valmiita haastamaan suomalaiset. Sébastien Loeb starttaa kilpailuun tuttuun tapaan MM-sarjan kärkimiehenä. Mutta onko tämä kuitenkin sarjan kisoista se, mikä on hänelle vaikein voitettava? Maybe. Why? Why? I don't know. Because it's very fast and very special, and the Finnish drivers are always specialist here, so it's never easy to fight with them. Loeb on saanut kauden aikana Sébastien Ogierista varteen otettavan vastustajan. Ogier voi tänä vuonna yllättää monet. It's not impossible. Last year we finished surprisingly only 10 seconds to the lead, so we are confident for this year, but there is one problem. There is a lot of new stages and I'm not sure they are new for everybody, but that's how it is. Petter Sulberg kuuluu luonnollisesti kärkikuljettajien joukkoon. Tämän vuoden uudet EK:t ovat norjalaisen mielestä haastavia. It's not the easiest stages to drive, but it's on the second day, so obviously we have got into the rhythm, but that will be a second day will be very hard. Näiden miesten lisäksi Citroeni luottaa tietysti Kimi Räikkönen. Otetaan lähetykseen mukaan Suomen rallin puolustava mestari Jari-Matti Latvala. Tervetuloa. Kiitoksia. Alkaako huoltoparkissa kaikki olla valmista? Huomista lähtee alkaen. No kyllähän täällä kaikki alkaa olla valmista. Että täällä on uusi hieno tämmöinen hospitality unit ja kaikin puoli autot on siinä katsottu penkiasennolta kohdallaan, että kaikki on valmista. Puitteet ovat kieltämättä komeat, mutta Citroen on ollut tällä kaudella vahva. Sébastien Loebin iskukykyt, se tiedetään, Sébastien Ogier vahva jo viime vuonna. Petteri on ajanut aina täällä hyvin. Kenet sä nostaisit ulkomaalaiskuskeista tänä vuonna sun pahimmaksi haasteeksi? No kyllä mä vaarallisimmaksi nostaisin ehkä Sébastien Ogierin. Hän hävisi mulle vaan 10 sekunnilla tämän rallin viime vuonna. Haettiin loppuun asti tosi kovaa kilpaa. Ja nyt kun hän voitti Kreikassa, niin kyllä mä näin siitä miehen kasvoista sen, että kun tullaan tänne, niin hän haluaa ajaa vaan ja ainoastaan voitosta. Että hän on ollut äärettömän nopea ja se, sillä kokemuksella hän pystyi täällä viime vuonna ajaa sitä vauhtia, niin kyllä mä uskoisin, että hän sieltä varmaan vahviten tulee. Että Loeb on enemmän ehkä ajattelee sarjaa, hänen ei tarvitse ottaa hirveitä riskejä, hän tietää, että huonompikin sija riittää. Petteri on tietysti menee kovaa, mutta ehkä nostaisi Ogierin vielä vaarallisemmaksi. Sehän on tietysti myös jokaisen suomalaisen rallimiehen unelma voittaa nimenomaan Suomen MM-ralli. Miten se heijastuu teillä tallin sisällä vai heijastuuko millään tavalla? No totta kai sillä lailla, että kun on suomalaiset kuljettajat, niin tietysti tallin sisällä odotetaan, että suomalaiset kuljettajat pystyvät taistelemaan sillä kärjessä. Että se on ollut ihan perinne täällä tietysti, että suomalaiset on ollut aina ajamassa voitossa. Että ehkä sitä pientä painetta on enemmän, mutta ei sitä onneksi tarvitse ääneen sanoa.
Ford on juhlinut täällä Suomen MM-rallissa voittoa viidestä edellisestä kerrasta neljänä vuonna. Katsotaan tarkemmin, minkälaisen fiiliksin Fordilla tätä tämän vuoden rallia odotetaan. We really want to kickstart the second half of the season with a win here. The guys are very, very happy with the car from the testing. Mikko did a huge amount of testing one day, nearly 400 kilometers. And he's just saying there the car is he's been taking corners absolutely flat that he's never taken flat in any other car. So you know, there's a few changes to the car, hopefully with some of the reliability little issues, then hopefully we can really challenge for victory here. Will you be very disappointed if none of the drivers will not win here? I've been more than disappointed. I have to say I think I would be totally devastated, because I think, you know, there's I think, you know, we proved in Sweden on that type of event. Okay, this is a little bit different. It's not as specialised, but it's still a specialised event. And of course, I think the big thing is that both guys have won the round in the past. They've got the confidence and they know what to do, what it takes to win here. No, tilanne on ihan selvä, että niinhän se on. Ja tietysti olisi itsekin pettynyt, jos ei tätä rallia voita. Että on tämä nyt ihan selvä, että vauhti on ollut kuitenkin suht hyvää tänä vuonna ja testien jälkeen jää niin älyttömän hyvä fiilis tuosta autosta, että jos silleen tätä rallia voita, niin ei sitten millään. Että se on ainoa tavoite, että tämä ralli lähdetään voittamaan. No, huomenna ralli alkaa kolmella ensimmäisellä erikoiskokeella. Kuinka merkittäviä ne kolme ensimmäistä on? No, nopeita pätkiä, ja tietysti täällä on aina ollut vaikea Jyväskylässä tehdä eroa, että kyllä joka pätkällä pitää hyökätä. Tietysti jos nyt näyttää, että keli on ihan täysin kuiva, niin voi olla, että torstaina joutuu nyt Jyväskylässäkin vähän miettiä, että haluaako ne perjantaina ensimmäisenä autona reitille. Että sekin on mahdollista, että siellä nyt vähän pelataan ja katsellaan vaan sitä lähtöpaikkaa sitten perjantaina. Jari-Matti kävi tässä insertin aikana Fordilla tuolla sisällä leikkaamassa juhlakakuja. Nopeana kuskina tietysti ehdit hyvin myös takaisin. Ja nopeat muuten tällä kaudella ollutkin, mutta teknistä murhetta sitäkin on kohdalle osunut. Miltä toi fokus tällä hetkellä tuntuu? No, on ollut vähän semmoinen vuosi, ei ollut ehkä mitä mä oletin. Mä toivoin, että tämä vuosi olisi se, että pystyisi ehkä oikeasti taistelemaan siitä kuljettajan mestaruudesta. Ja ensimmäinen nelikisa oli menty, niin siellä oli neljä podiumia. Se näytti ihan hyvältä. Olin 8 pistettä perässä M-sarjan johtajaa, mutta sitten on tullut 3 huonoa kisaa alle ja ollaan tiputtu aika kauas pisteestä, neljäntenä ollaan, mutta siinä on ollut, vauhti on ollut jees, mutta sitten on tullut erilaisia tapahtumia ja teknisiä ongelmia, että ne on sitten pudottanut siinä, että paljon on tehnyt itse virheitäkin aikaisemmin, mutta nyt ei ole niin kuin mennyt niin paljon omiin virheisiin. Uusi asia on se, että perjantai ajetaan oikeastaan kokonaisuudessaan Lahden seudulla. Mitä mieltä siitä olet? No, mun mielestä hieno mennä Lahteen ja Päijät-Hämeeseen. Siellä on hienoja teitä. Ne on erilaisia, erityyppisiä. Ne on kovapintaisia, isoa tietä pääasiassa ja aika paljon mutkaisia. Niin kuin sillä lailla, että kääntyilee, iso tie kääntyilee, niin kuin, mutta on nopeeta kuitenkin. Koska taas sitten täällä niin Keski-Suomessa on paljon niin ylös-alas ylityksiä ja sitten ajetaan pikkuteitä, aina missä on niin hitaammat osuudet. Ja sitten isot tiet on tosi nopeita, mutta tuolla on etelässä, niin ne on pääasiassa koko ajan isoa tietä, mutta siellä ei ole sellaisia hyppyjä, mitä Jyväskylän seuraa. Toivotaan, että homma toimii niin perjantaina kuin myös muinakin päivinä. Kiitokset Jari-Matti Latvala ja menestystä tähän viikolla. Joo, kiitos paljon. Klassinen automerkki Mini tekee paluun, on tehnyt paluun MM-sarjaan ja on myös mukana viikonloppuna tässä Suomen MM-rallissa. We're here and very happy to be here. We had a good test a couple of weeks ago. You know, the car feels very, very good. Gives you a lot of confidence, which you need here. But, you know, to be honest, it's my first time here in five years. And the previous time was in the junior car, so I have a hell of a lot to learn. And, yeah, but driving the roads at these speeds in a world car, you know, it takes... It takes a few rally finishes before you can get up to the speed of a top guy. So for sure this year, I have to try to come back a bit and make sure I drive all the stages and get the experience for next year. Mini on siis jo varikolla ja Volkswagen tulee WRC-poololla 2013. Jo nyt Volkswagen testaa omaa organisaatiotaan ja ralliosaamistaan. Jyväskylässä autona Skoda ja kuskina Joonas Lindroos. Tämähän on ihan loista juttu tosiaan, että Volkkari hoitaa tämän koko 3 päivän kilvan ajamiseen, että tämähän on ihan lähellä pientä lottovoittoa, että eihän se tosi hyvä. Latvalan ja Hirvosen ohella viikonloppuna nähdään Keski-Suomen sorateilla myös tukku muita mielenkiintoisia suomalaisnimiä, joista Jari Ketomalla on edessään uransa tärkein MM-ralli. No, jokainen ralli on rallikuljettajalla tärkeä. Ei ole sellaista yhtä rallia, mikä sinänsä on niin kuin tärkeämpi, että mulle joka ralli ajaa niin hyvin kuin osaa ja voittamaan tietysti. Jos voitat Mikko Hirvosen tai Jari-Matti Latvalan ajamalla, niin sitä voidaan pitää varmasti jonkinlaisena sensaationa. Mitä mieltä itse olet? Onko se mahdollista?
totta kai mä pidän sitä mahdollisena. Ei se niinku auto oli hyvä testeissä. Mä oon ajanut metriäkään, mutta jos mä lähtisin tänne ajamaan, että mä en usko sitä, niin en mä olisi oikeassa paikassa. Että toki ne siis kaikilla kunnioituksella siihen, että ne on ajanut satoja kilsoja testiä. Mä oon 75 kilsaa, että kyllähän ne pitää, niin kuin, pitää hyvin ajaa, mutta kyllä mä uskon, että niitäkin pitää ajaa hyvin. Että Fordin lisäksi myös Minillä on suomalaista VRC-verta. Matti Rantanen hakee uralleen nostetta ja Matias Terman on korkean profiilin harrastaja. Varmasti on semmoinen näytön paikka, että ei ole aikaisemmin ollut tavallaan. Et nyt varmaan pystytään eniten samalta viivalta lähteä tehtaan kuskien kanssa ja tavoitteena on yksinkertaisesti vaan olla nopein mini. Siinä riittää tavoitetta tähän ralliin. No kyllä odotukset on korkealla, että me ollaan päästy 2 päivää testaamaan sunnuntai-maanantai. Meillä on hyvät testit, 160 kilsaa ollaan nyt ajettu. Ja mini ihan sen takia, että saatiin just näin 2 testipäivää yhteen. Kaikki on valmista Suomen MM-rallin alkuun. Huomenna siis tiimimme liittyy 6-kertainen Jyväskylän voittaja Markku Alén. Ja suora lähetys Laajavuori ykköseltä alkaa MTV3 Maxilla huomenna kello 19.45. Ralli Extra MTV3-kanavalla kello 22.35. Ja yhteenvetopäivän tapahtumista se nähdään huomenna vielä MTV3 Maxilla kello 23. Huomenna siis päästään tositoimiin edessä 3 erikoiskoetta. Nyt kiitoksia seurasta ja moi moi.